Kummallisuuksien viikko, osa 2. Niin, et mitä sanoisit, jos sä saisit vaikka kaverin? Ei ikinä, en mä halua, enkä mä tarvitse. Kyllä sä ehkä tarvitset. No periaatteessa en. No periaatteessa joo. Periaatteessa en. No tarvitset sä. Sä oot yksinäinen. Mistä nää höyhenet tuli? Mä tiedä. Mennään nyt vaan. Au. Älä kamppaa mua höyhen. Heippa, mä lähden tässä kohti. Okei. Pitäisikö nää höyhenet kerätä? Hyvä se menee. Hetkinen, unohdaks mä jotakin? Jos mä tippun. Vai tippuko? Ei tainnut tippua. Mitä ihmettä? Höyheniä. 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 Mitä täällä tapahtuu? Höyhen. Häivyhöyhen. Miksi kukaan ei avaa? Au! Minun tarvitsee lyödä. Häh? Täällä ei ole ketään. Se olit sinä. Mitä sulla on raimaa? Miksi sä saa kuvata? Älä kun sun video menee pilalle. Sä olet tovi hyvä meillä. Ei pääse nukkua. Lava. Hei, äiti ja isä, nukutteko te? Ei nukuta. Tai me nukuttiin, ei nukuta enää. Asia. Me menemme matkalle. Tai isäsi menee. Me mennään mukaan. Joo. Niin sun mummo tulee tänne. Eikä. Eikö joo? Sä oot ottaa kaveri yökylään. Lähdetään nyt. Nyt. Ette nyt voi lähteä. Voidaan lähteä. Muista, iso mummi on iso kissa. No kyllä mä en muista minkä näköinen se on. Nyt vaan huvittaisi tietää, mitä mä teen. Mietitään muutama minuutti. Unohtiks ne jotakin? Hei. Hei, et tunnista minua, isä mummisi. Ei oo isä mummin kissa. Ei, sillä minähän nämä höyhenet tänne toin. Että sen linnun aamiaiseksi. No niin, tule. Älä ai! Hops, ne mennä sisälle. Toi ei kyllä oo iso mummia nähnytkään. No niin, hyvä höyhen. No niin, haepa se kaveri tänne, niin minä luen lehteen. Okei, haetaan sitten.
Aika outoa. Pitäisikö soittaa sille? Mutta puhelin. Tässä. Brrrr. Hei! Hei Noora. No nyt. Noora, mä puhun täällä puhelimessa sulle. Tiedät, haluatko sulla meillä yötillä? Voin mä tulla. Okei, tuu tänne äkkiä. Hälypuhelin. Mä olin niin nopeasti kuin pystyin. No niin, mun isomummi on koira. Nää höyhenet ilmesty tänne taas. Okei, mennään nyt vaan nukkuu. Kello on 9. Mitä kello on vasta äsken 3? No, niin muuten olikin. Täällä tapahtuu. Mutta huomenna koulua, eikä siitä. Jukka, ovi teille. No. Mistä tämä johtuu? Mistä on kyse? Miksi nuoren isomummi onkin koira? Mitä on tapahtunut? Miksi höyhenet kiusaavat häntä? Se paljastuu osassa 3. Mohaha.